Guess who? Who never starts an argument? Who never shows a bit of temperament? Who's never wrong but always right? Who never dream of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. Kortsuja paketillinen. Vain nyt 6000. Kyllä. Onks meillä yhtään kortsuja? Ei ole yhtään. Ei meilläkään. Mutta hei. Lähty tuolla perse, okei, joo. Joo. Voi vittu. Kuka herätti mut kesken pornounien? Voi vittu, penikat. No sekaisin kaikki. Pappakala, mulla on kirja sulle. Mitä? Mitä vittua? Pornoa, persettä, munaa, 6 tonnia. Voi saatanan penikat. Mä näytän rahaa kumminkin. Täältä tulee kolikoita, ottakaa koppi. Yksi tänne. Haha, vitun paska. Rahat tänne. Kling kling. Homolan pankki. Okei. Klaps, klaps. Klaps. Olen ovela poika. Klink. Ei, vitun paska isä. Mitä näkyy? Vittu mä menin nukkumaan. Hei. Klink. Oi vittu mitä homma.